Tervehdys kaikille ja kiitos järjestäjille kutsusta tänne. On tosi kiva olla täällä tänään. Tässä oli hirveän hienoja esityksiä. Ville puhui siitä, että miten nämä aerosolitartunnat tapahtuu. Ja Kari puhui sitten siitä viruksen rakenteesta ja rokotteista. Ja mä taas ajattelin puhua ihan perustilastoista ja miksi ne perustilastot on. Ne on ihan hirveän tärkeitä. Ja yksi tilasto, mikä on ihan hirmuisen tärkeä silloin, kun meillä on joku uusi epidemia, josta mietitään, että tuleeko tästä nyt pandemia ja miten tämä leviää, bla bla bla. Yksi, mitä me halutaan katsella, mitä on tärkeä tilastoida, on kuolleisuus. Ja mä ajattelin, että mä puhun ensiksi ihan yleisesti kuolleisuudesta ja sitten erikseen vielä tästä COVID-19 kuolleisuudesta. Tilastotieteilijänä tosiaan tykkään datasta ja tykkään näistä menetelmistä myös. Kuolleisuuteen liittyvien tilastojen analysointi, se on hirmuisen tärkeää. Jos meillä on joku uusi patogeeni, esimerkiksi uusi virus, ja se alkaa levitä, kun me mietitään, että onko se nyt vaarallinen vai ei. Et koko ajanhan täällä pördää kaiken näköisiä viruksia ympäri maailmaa, mutta jos me niinkö ei suunnilleen edes huomata niitä tai pikkusen vaan niiskutellaan, ei vie ihmisiä sairaalaan, teholle, kuolleisuus äärimmäisen pientä, niin ei me niistä niin kauheasti välitetä, annetaan niiden pördää vaan. Mutta sitten kun tulee joku uusi virus ja näyttää, että hei, tämä on pikkusen äkäisempi kaveri, niin silloin me halutaan kyllä jonkunnäköisiä kuolleisuuslukuja laskee siitä. Ja mietitään ensiksi, että meillä on semmoinen virusepidemia, että se on niinkö jo päättynyt. Ja sitten me tiedetään, että kuinka paljon näitä virustapauksia on ollut, paljonko on rekisteröity vahvistettuja tapauksia. Ja sitten meillä on rekisteröidyt kuolleet. Niin silloin me monesti tähän kyseiseen epidemiaan liittyvä tapauskuolleisuus, niin me usein esitetään se semmoisena osamääränä, missä vaan yksinkertaisesti jaetaan se kuolleiden määrä niiden virustapausten lukumäärällä. Ja monesti vielä esitetään se sitten vaikkapa prosenttina, että niin iso prosenttiosuus niistä vahvistetuista tapauksista niin johti sitten kuolemaan. Mutta mikä sitten on semmoinen kuin infektiokuolleisuus? Jälleen kerran mietitään, että meillä on semmoinen virusepidemia, että se on jo päättynyt. Ei enää pördää sitä virusta täällä. Ja sitten meillä olisi ne tartunnan saaneiden lukumäärä. Ja edelleenkin meillä on se kuolleiden lukumäärä. Niin infektiokuolleisuutta monesti myöskin se esitetään usein sellaisena osamääränä, missä yksinkertaisesti ne kuolleet jaetaan niiden infektoituneiden lukumäärällä. Ja mikä se hirmuisen iso ero näiden kahden välillä? No se on se, että infektiokuolleisuus, se huomioi myös ne diagnosoimattomat infektoituneet. Eli ei pelkästään niitä rekisteröityjä tapauksia, vaan ne kaikki tapaukset. Ja tietenkin sen takia tämä infektiokuolleisuus on yleensä aika hirmuisen paljon pienempi kuin se tapauskuolleisuus. Riippuu pikkusen toki siitä viruksesta ja siitä, kuinka pahoja oireita se aiheuttaa. Jos on semmoinen virus, missä on hirmuisen paljon sellaisia tartunnasaaneita, jotka onkin oireettomia, ja sitten osa siitä porukasta tulee ihan sikakipeeksi, niin erityisesti semmoisissa tapauksissa niin tämä infektiokuolleisuus on sitten huomattavan paljon pienempi kuin se tapauskuolleisuus. Mikä sitten on se kokonaiskuolleisuus, nimenomaan siis tiettyyn virukseen liittyvä kokonaiskuolleisuus, niin mietitään taas, että meillä on semmoinen tilanne, että se epidemia on päättynyt. Ja sitten meillä on se koko populaation koko sen epidemia alussa. Ja sitten meillä on se kuolleiden lukumäärä. Ja me jaetaan ne kuolleet sitten sillä väestön määrällä, eli sillä populaation määrällä. Vaikkapa leikitään, että meillä on ollut epidemia Suomessa, niin me katsotaan, kun se epidemia alkaa, että kuinka monta jannua koko tässä maassa asuu. Ja sitten epidemia päättyy, katsotaan, että kuinka monta kuoli, jaetaan nämä kuolleet sillä Suomen väestömäärällä. Tämä kertoo niinkö, ja usein tämäkin esitetään prosenttilukuna, että kuinka kauhean iso osuus meistä kaikista sitten päätyi kuolemaan
siihen kyseiseen virukseen. Sitten semmoinen kysymys tässä, että onko johonkin tiettyyn virukseen kuolleiden lukumäärän arvioiminen helppoa? Ehkä kun sen tähän esitin sen kysymyksen, niin joku voisi varmaan arvatakin, että vastaus on varmaan, että no ei, ei se ole. Erityisesti jos mietitään semmoisia tilanteita, että meillä on pikkusen resursseista pulaa. Että tällä niin kuin suomalaisen näkökulmasta me helposti ajatellaan, että no totta kai kaikki kuolleet, ne rekisteröidään ja sinne tarkasti merkitään se kuolinsyy ja kaikkea. Mutta sitten me mietitään, että meillä on maailmassa semmoisia paikkoja, missä ei edes pystytä rekisteröimään kaikkia kuolemia. Saatika sitten, että pystyttäisiin saamaan rekisteröityä ne kaikki kuolinsyyt täsmällisesti. Mistä se johtuu? No, meillä on huomattava määrä tässä meidän pallolla ihmisiä, joilla ei ole edes minkään maan kansallisuutta. Meillä on hyvin, hyvin vaikeasta resurssipulasta kärsiviä alueita. Ei se siellä niin helposti käy. Sitten mietitään vielä se, että okei, mennään paikkaan, missä on ihan sikana kyllä resursseja. Entäs siellä? No, ajatellaan, että tämmöinen uusi epidemia se nyt alkaa. On se sitten nyt tämä koronaepidemia tai joku muu, niin monesti ne oireet saattaa muistuttaa jotain sellaisiakin viruksia esimerkiksi, mitkä me jo tunnetaan. Eli usein siinä alussa saattaa olla, että tulee sitten, että ei niin tarkasti tule rekisteröityä. Esimerkiksi no, kuoli hengitystieinfektioon, kuoli vakavaan sisäelinvaurioon, JNE, mutta ei osata yhdistää sitä vielä esimerkiksi tiettyyn virukseen. Ja mitenkä sitä osattaisikaan ihan siinä alussa, jos ei meillä ole niin kuin tietoa. Me ei olla edes ihan ensiksi huomattu, että hei, täällä pördää joku uusi pöpö. Sitten kun mennään eteenpäin, niin entäs sitten sen jälkeen? Ollaan jo huomattu, että joku uusi pöpö täällä pördää. Mutta sitten todennäköisesti ainakin alkuun on pulaa sitten kaikista laboratoriotesteistä. Se menee sitten niin kuin oireiden mukaan, kun niitä rekisteröidään, vai sitten rekisteröidäänkö sitten siihen virukseen kuolleet ihan vaan ne, jotka on laboratorio varmistettu. Kaikki tämmöisiä joudutaan pohtimaan silloin, kun niitä rekisterejä tehdään, ja sitten ne saattaa olla vielä hyvinkin erilaisia eri maissa. Laitoin tähän nyt Maailman terveysjärjestön ohjeistuksen tästä koronaviruskuolleisuuden rekisteröinnistä. Ja mitä tässä on niin kuin oleellisia juttuja, on esimerkiksi se, että jos nyt meillä on joku, joka kuolee, ja sillä on vaikkapa syöpä tai joku muu sellainen sairaus, mikä asettaa sen niin kuin herkemmäksi esimerkiksi tämän COVID-19-virustartunnan niin kuin niille pahoille oireille, niin sille pitää silti sinne, kun se rekisteröidään, niin merkitä, että tämä on se COVID-19-kuolema. Sinne toki silloin merkitään usein lisätietoa. Näihin kuolinrekistereihin ei se ole niin, että sinne vaan yksi tasan tarkkaan tämä syy merkitään. Sinne voidaan laittaa useampiakin koodeja. Sitten WHO:n ohjeistuksen mukaan niin koronaviruskuolemaksi voidaan myös merkitä ja pitäisikin merkitä sellainen, joka ei ole välttämättä laboratoriotestissä todettu COVID-19-infektio, vaan niin sanotusti kliinis-epidemiologisesti diagnosoitu. Ja silloin, että meillä on vahva arvelu nyt, että tällä kaverilla oli se COVID-19-tartunta, vaikkei me sitä ole labrassa testattukaan. No, noudattaako kaikki maat nyt tätä WHO-ohjeistusta? No ei noudata. Syitä on varmasti monia. Ja en lähde tässä nyt osoittamaan sormella yhtäkään maata, missä syystä tai toisesta ei tätä ohjeistusta noudateta, mutta sanotaan nyt vaikka näin. Et meillä on esimerkiksi sellaisia maita, jotka noudattaa tätä älyttömän hyvin, vaikkapa Belgia, joka jo silloin viime keväänä, kun näitä koronakuolemia rekisteröityin, niin sanotaan, siellä oli vanhainkoti. Siellä oli ihmisiä, joilla oli oireita. Sitten joku testattiin ja testitulos oli, että COVID-19 tällä on. Sitten siellä samassa vanhainkodissa nyt sitten kuolee toinen vanhus, jolla on samanlaiset oireet, mutta ei ole testattu, koska sillä oli vielä testeistä pulaa ihan joka paikassa.
niin tämä siellä Belgiassa merkittiin COVID-19 kuolemaksi silti, koska tiedettiin, että kyseisessä vanhainkodissa korona jyllää, oireet mätsäs, niin lähdettiin siitä, että vaikka ei pystytty testaamaan, laboratorio varmentamaan, mutta jos oireet mätsäs, niin korona kuolemaksi rekisteröityi. Sen sijaan meillä on maita, missä vaaditaan, että COVID-19 kuolemaksi rekisteröidään vaan sairaalassa tapahtuneet COVID-19 kuolemat, jotka tapahtuu X viikon kuluttua siitä, kun se on testattu, että kantaa tätä virusta. Niin pikkusen on eroja näissä lähestymistavoissa. THL:n verkkosivuilla löytyy nämä ohjeistukset, että miten Suomessa rekisteröidään, ja Suomi kyllä, ainakin THL:n ohjeistus on, että noudatetaan nimenomaan WHO:n suositusta, mutta meillä on myös hirmuisen hyvä testauskapasiteetti tällä hetkellä. Et tällä hetkellä varmaan meillä nämä rekisteröinnit menee ältsin hyvin. No sitten, onko tartunnan saaneiden lukumäärä arvioiminen helppo? No ei ole sekään. Koska just varsinkin tässä kyseisessä viruksessa meillä on iso määrä niitä, joilla on se oireeton tartunta. Niin mistä ihmeestä me sitten tiedettäisiin, että mikä on se todellinen tartunnan saaneiden lukumäärä? No joo, siihen tarvittaisiin satunnaisotantaa väestötasolla, missä sitten katsotaan, että onko siellä niitä vasta-aineita ja kuinka suurella osalla sitten siitä väestöstä. Kuitenkin. Sitten ei ole ihan näinkään yksinkertaista, koska ei ne labratestitkään ihan täydellisiä ole. Siellä voi mennä myöskin pieleen. Mietitään sitten vielä semmoista, että jos me mietitään sitä kuolleisuutta. Tuossa oli epidemia, joka oli jo loppunut. Entäs jos meillä on epidemia, joka ei ole vielä päättynyt? Esimerkiksi nyt tämä COVID-19-pandemia, niin meillä rekisteröidään koko ajan niitä tapauksia, eikö niin? Ja sitten tulee niitä kuolleita, mutta se kuolleisuus tulee viiveellä. Ja sitten jos meillä on semmoinen paikka, missä on älyttömän hyvä terveydenhoito, niin siellä monesti, kun sitä kuolemaa tulee, niin siinä saattaa olla aika pitkäkin viive. Niin siitä tulee kyllä, ei oikein ole niinku hyvään suoraan katsoa vaikka tapaus- ja infektiokuolleisuutta silleen, että ei oteta millään lailla tätä viivettä huomioon. Yksi tapa ottaa tämä huomioon, tai niin kuin yritetään ottaa tätä huomioon, on se, että ei jaetakaan, tämä on nyt tapauskuolleisuudesta, ei jaetakaan niitä kuolleiden määrää tartunnan saaneiden lukumäärällä, vaan jaetaan kuolleiden määrä summalla, jossa on siis kuolleet ja sitten toipuneet. Sitten tulee tietenkin se kysymys, että miten määritellään toipunut. Toinen tapa, millä voidaan pikkusen modaa tätä, että katsotaan, että tartunnan saamisesta kuolemaan, mikä on apauttia rallaa se keskimääräinen aika, kun siitä menee. Ja sitten katsotaan, että kuolleiden lukumäärä jaettuna sinä päivänä, jos se nyt olisi keskimäärin vaikkapa X päivää, niin otetaan se tämä päivä miinus X päivää, tapausmäärä silloin jaetaan tämän päivän kuolleet sillä, niin silleen niin me voidaan myöskin pikkusen ottaa huomioon tätä viivettä siinä silloin, kun meillä on kesken oleva epidemia. Ja mitä sitten on ylikuolleisuus? No sillä tarkoitetaan havaitun kokonaiskuolleisuuden ja odotusarvoisen kokonaiskuolleisuuden eroa tietyllä aikavälillä. Ja miten me sitten, mikä ihme on odotusarvoinen kokonaiskuolleisuus? No vaikkapa, kuinka paljon ihmisiä me odotettiin, että maaliskuussa Suomessa kuolee normaaliaikoina? Yleensä silloin jonkunnäköistä keskiarvoa katsotaan aikaisemmista vuosista. Saatetaan pikkusen ottaa jonkunnäköistä trendiä siellä huomioon, jos on johonkin suuntaan menossa. Ja sitten katsotaan, että no paljon kuoli nyt maaliskuussa, ja katsotaan sitä eroa. Entäs sitten se koronakuolleisuus? Mikä on tilanne nyt? No, yli 3 miljoonaa rekisteröitynyttä kuollutta, mutta todellinen määrä on kyllä suurempi. Pohjaan tämän todellinen määrä on suurempi siihen, että kun katsotaan ylikuolleisuustilastoja, niin ne nyt ei kerta kaikkiaan edes likimainkaan mätsää sitten useissa paikoissa tuon koronakuolleisuuden kanssa. WHO on ensimmäisiä epävarmoja, okei, en ole varma, oliko tämä ihan ensimmäinen, mutta
sanotaan jo viime keväänä, tammi-helmikuussa 2020, WHO-lehdistö tiedotteissa tai tämmöisessä tilaisuudessa parissakin antoi tämmöisen arvion, että toi infektio, pikkusen epävarma, oliko se infektio vai tapauskuolleisuus, mitä he tarkoitti siinä, että se olisi 2% luokkaa. Tämä oli tosiaan silloin sieltä WHO:n puoleltakin sanottiin, että suhtautukaa suurella varauksella tähän. Toukokuussa 2020 New York Cityssä tehtiin semmoinen tutkimus, mikä pohjas nimenomaan vasta-ainetutkimuksia, eli otettiin satunnaisuutos sieltä populaatiosta, katsottiin, onko vasta-aineita, ja sitten nojas ylikuolleisuustilastoihin. Ja tämän pohjalta arvio infektiokuolleisuudesta New York Cityssä tähän COVID-19-epidemiaan oli 1,4%. Ja tämä infektiokuolleisuus ei ole ollenkaan sama kaikissa maissa. Ei pelkästään, että se arvio siitä olisi eri, vaan se ei ihan oikeastikaan ole sama. Syy on se, että ensinnäkin se väestörakenne voi olla tosi erilainen. Me tiedetään tästä koronasta, että iäkkäämät on vaarassa, tietyt muut riskiryhmät, tiettyjä niin kuin perussairauksia, jos niitä on jossakin maassa vaikkapa enempi, kyllä se vaikuttaa siihen infektiokuolleisuuteen. Ja sitten se, että hoidot kehittyy. Koko ajan hoidot kehittyy ja sitten yksi, mikä vaikuttaa aivan valtavan paljon, on se terveydenhuoltojärjestelmä. Onko kaikilla pääsy sinne sairaanhoitoon, kuin hyvin se toimii? Kuolleisuus vaihtelee ihan simona ikäluokittain ja kuolleisuus huomattavasti suurempaa riskiryhmissä. Ja nämä hirmuisen tärkeät havainnot tehtiin jo helmi-maaliskuussa 2020. Sitten tiedetään, että jos terveydenhuollon kantokyky romahtaa, niin kuolleisuus tieteskin nousee. Ja nämä on ne syyt, minkä takia me ollaan pystytty reagoimaan, suojaamaan riskiryhmiä. Me tiedetään, että aika iso osa menee sairaalaan, mutta ollaan siihen reagoitu, pyritty pitämään, asettamaan rajoitteita, jotta tapausmäärät ei nouse liian suuriksi, jotta terveydenhuollon kantokyky kestää. Mä laitoin tähän vertailuun vuoksi SARSia ja MERSia, niistä jo Kari mainitsikin, eli ne on semmoisia vielä huomattavasti äkäisempiä koronaviruksia kuin se, joka täällä nyt jyllää. Niihin kuoli huomattavasti enemmän, mutta niistä tuli ne oireet niin pahoina, ne ei levinnyt pandemiaksi varmaankaan sen takia, että et ei ollut niin paljon niitä oireettomia. Nyt niitä oireettomia kulkee paljon ja sen takia se on sillä lailla äkäinen pirulainen tämä COVID-19, että on niin iso osuus niitä oireettomia, jotka sitten lähtee sitä levittämään. SARS ja MERS, niin kipeäksi tuli ihmiset, että ei sitä lähdetty tuonne kylille pördäämään tartunnan jälkeen. Niin ei sitä sitten niin helposti lähtenyt sen leviämäänkään. Laitoin tuohon myös tuommoisen Espanjan taudin, voitte vaikka googlailla, että mikä se Espanjan tauti oli, niin sen tuohon myös vertailun vuoksi. Yleensä kun puhutaan COVID-19-kuolleisuudesta, tarkoitetaan tapauskuolleisuutta, koska tuo infektiokuolleisuuden arvioiminen yleensä hankalampaa. Mä laitoin tähän pari lukumääriäkin. Mitä mä tästä ehkä katsoisin, on toi sarake CMR. Eli tää on tavallaan se, että kuinka suuri osuus väestöstä on rekisterien mukaan kuollut koronaan. Jos mä katson tuosta vaikka tsekkejä, niin siellä apauttia rallaa 2,7 henkilöä 1000 on kuollut koronaan. Ei se ihan vähän ole. Sitten mennään katsomaan tuonne Suomea. Me ollaan 0,016%, hirmuisen paljon vähemmin. Miksi? Koska meillä on ollut niin tosi paljon vähemmän tartunnan saaneita, että kyllä me jotain ollaan oikein tehty. Uusi-Seelanti, Kiina, tuolla tietenkin aivan huippuluvut, jos katsotaan kokonaiskuolleisuutta. Siellä on saatu hallinta. Erot saattaa johtua eri rekisteröintitavoista, eroista väestörakenteista, terveydenhuoltojärjestelmien eroista, erilaisista testauskäytäntöistä, erilaisista
rokotuskattavuuksista, mutta myös siitä, että miten ne interventiot on onnistunut. Meillä on onnistunut hyvin. Jos joskus kiinnostaa, niin googlatkaa semmoinen kuin Espanjan tauti. Se aikanaan vei yli 1% maailman väestöstä. Me ei olla likimainkaan niin pahassa tilanteessa. Ylikuolleisuutta on ollut useissa maissa, Suomessa ei ole ollut. Suosittelen semmoista paikkaa kuin Euromomo-verkkosivut, European Mortality Monitoring Project. Eli sieltä voitte katsella ylikuolleisuustilastoja maailmassa. Me ollaan pystytty hillitsemään tätä epidemiaa, kuolleisuustilastoja analysointi on ollut siinä apuna. Kiitän paljon. Tässä muutamia lähteitä.